kotivoittoa tällä kaudella. Jansen syöttää pallon Lukas Kaufmanille. Kaufmanin levitys ja Modesta laukoo tolpan kautta etunurkkaan. Kotiyleisö vaatii vapaa potko, sitä ei tule. Onka hyökkää? Kaufmann pääsee laukumaan ja laukoo pallon kauniisti maaliin. Lukas Kaufmann, kauden viides osuma. Jansen hyvin eteenpäin, laittaa Laineelle. Nyt on paljon tiloja. Laine takaviistoon ja edelleen on paikka. Pisa on pallo, siellä on Kaufmann! Ja 1-1! Lukas Kaufmann ja Honka on tullut tasoihin. Kaufmann, Hatakka, Kaufmann hakee hyvin palloa. Ja nyt on nousu ja sinne tulee paikka ja kielet! On! Upea maali ja maalitekijä Boras Martin. Honka on mukana pelissä. Loistava, loistava pallo sieltä boksiin. Ja jälleen kerran kaiken keskellä Lukas Kaufmann. Sieltä hän näkee tuon täydellisesti ajoitetun juoksun ja syötön. Ja näin Honka on mukana 2-1. Hyökkäyspeliin. Matias Tamminen ensimmäistä kertaa pallossa. Tammilehto on kuitenkin katkomassa ja sitten mennään toiseen päähän. Kaufmann ei ole paitsiossa. Kaufmann! Kaufmann, joka vapautui pelikäsittää tähän illan kamppailuun. Kaufmann tyhjät pois. Nyt tulee hyvä hyökkäys. Jeri Voutilainen painaa pallon pussiin. Ja Kaufmann ampuu kotilannusta ja komea onkin maali. Pallo kelta mustille ja onko tässä sitten seuraava paikka? Kaufmann lähtee laukomaan ja laukaus on todella tarkka. Tolpan kautta pallo verkkoon. Jälleen kova matala keskitys, se tulee kuin tuleekin perille. Sieltä lähtee nosto, se on loistavan näköinen ja peli on 1-0. Fantastinen nosto boksiin, sieltä löytyy brasilialainen Lukas Kaufmann, joka tekee tämän kauden ensimmäisen maalinsa Veikkausliigassa.